fum.fi ja Mariska. Terve. Terve. Sä oot julkaisemassa tosi pitkän tauon jälkeen ensimmäistä soololevyä. Uutisoitiin, että sä oot siinä palaamassa juurille. Mitä se tarkoittaa? No, siinä on mukana aika paljon siis elementtejä myös sieltä mun alkuajoilta. Hip-hop höystettä ja räppiä myöskin mukana. Mutta sitten tavallaan se on semmoinen niinku kollaasi siitä kaikesta. Mä oon tehnyt kuitenkin paljon muunkin näköistä musiikkia tässä välillä, niin ehkä se on kuitenkin muodoltaan biisit ovat verrattuna vaikka niihin ensimmäisiin levyihin, niin paljon semmoisia niinku laulumaisempia. Että löytyy bridgeä ja löytyy kertsiä, siis melodisempaa juttua, mutta et niitä niinku tavallaan rytmilauluun ja räppiä yhdistettynä sitten melodisempaa. Millainen levy Matador on? Se on siis, pyrkimys on ollut lähtökohtaisesti, että se on tanssittava. Toki siellä on muutama hitaampi juttu, mutta noin niin kuin pääsääntöisesti niin jytää alusta loppuun. Siinä on hirmuinen määrä tuottajia, siis eri tuottajien kanssa ja tekijöiden kanssa, niin se on ehkä semmoinen niin kuin tosi laaja kollaasi kaikesta, niin kuin, siis useiden tekijöiden kanssa sävelletyistä ja tuotetuista biiseistä. Ja sitten siinä on kuitenkin tämmöinen päältä katsoja Jukka Immonen niin kuin päätuottaja ollut siinä sitten tavallaan ollut porttia vartioimassa sitten niin kuin musiikin ja läppien suhteen. Sanotukset ovat meikäläiseltä. En ole pitänyt mitään linjaa siis myöskään sen suhteen, että mulla olisi joku suuri syvällinen teema siinä, että siinä mielessä, että niin kuin, että mä oon kyllä vaan antanut niin kuin, että ne asiat, mitkä on tuntunut kaikkein luontevimmilta niin kuin sanotuksellisesti, niin ne on varmaan niin kuin päässyt sitten syynistä läpi. Onks Matador sellainen levy, mitä nuoremmatkin räppipäät pystyy fiilaamaan? Varmaan ainakin osa biiseistä. Kyllä mä voisin kuvitella, että joo. Mutta mä en ole ehkä, koska mulla oli aikaisemmin niin kuin edellisillä bändilevyillä Pahat susien kanssa, niin siellä oli mulla ihan selkeästi semmoinen niin kuin tavoitekin, että nyt heivataan niin kuin sitä kuulia keski-ikää vähän ylöspäin, niin kuin, että laajennetaan skaalaa. Niin nyt mulla ei ole ollut minkäännäköisiä, niin kuin, mä en ole oikeastaan ainoa semmoinen tavallaan niin kuin laskelmallinen tai tietoinen juttu, mihin mä oon pyrkinyt siinä levyllä, on ollut, että se on tanssittava. Että se olisi semmoista musiikkia, mitä mä haluaisin tanssia jossain klubilla. Ja sit kaikki muu on ollut semmoista niin kuin täysin vaan intuitiivista toimintaa. Että et ehkä mä en ole niin kuin tietoisesti sitten hakenut sen kummempaa. Sä oot ollut tässä vuosien saatossa kuitenkin tosi suosittu fiittaaja eri biiseillä. Nähdäänkö tai kuullaanko sun Matador-levyllä fiittaaja? Siellä on yksi fiittaaja, Tuomas Kauhanen, ja sitten myös yksi, myös yksi Mansikka-niminen hahmo siellä örisee taustarytmejä, mutta Tuomas Kauhanen siis tosissaan räppää samalla biisillä Timo Kämäräinen soittaa kitaroita. Et ne on niinku, koska noin pääsääntöisesti levy on kuitenkin tämmöistä konemusaa, niin sitten vähän oikeatkin soitantaa siellä. Mutta joo, enempää ei ole fiittejä kyllä. Kiitos. Kiitos.